Joo, mitä ja tietää nää hullut. Mitä? Minnekä tämä hyppäsi? Kohta lähtee tässä nurkassa. Vähän reilata. Ja sitten... Jolle mitä? Oho, nainen lähti vaan. Mitä? Juoksee täällä vieläkin. Oi mei. Miksi tuli siksi vielä? Mitä täällä tapahtuu vittu? Ei kannata kuolla. Depotaan kaikki. Mitä Joo, mä vedän ketistä. No vittu mun pitää saada getti. Älä jää alle. Mitä?